Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksessa on käynnistynyt kasvun kiitoratahaku. Sillä pyritään tukemaan yrityksiä niiden kansainvälistymiseen ja tuotekehitykseen liittyviin asioihin. Haku on voimassa koko Pohjois-Suomessa, niin Kainuussa, Lapissa kuin Pohjois-Pohjanmaalla. Hankkeessa esiselvitetään ulkopuolisten asiantuntijoiden toimesta yrityksille tärkeiden kehittämiskohteiden toteutettavuutta, kehittämistoimia ja investointeja. Rahoitus on tarkoitettu kasvuun tähtääville PK-yrityksille, jotka pystyvät toimimaan kilpailukykyisesti kansainvälisillä markkinoilla. Pelkästään paikalliseen kysyntään liittyen tätä rahoitusta ei ole tarkoitus myöntää. Yritys voi teettää ulkopuolisella asiantuntijalla esimerkiksi kansainvälistymiseen tai markkinoihin liittyviä kartoituksia tai esimerkiksi omaan kilpailuetuunsa liittyviä tai uudenlaiseen teknologiaan ja tuotekehittelyyn liittyviä esiselvityksiä. Hankkeiden on tarkoitus olla tiiviitä, 6 kuukauden mittaisia, ja on toivomuksena, että nämä johtaa johonkin uuteen kehittämiseen, joka voi olla sitten oma pidempi kehittämishankkeensa. Näissä hankkeissa kustannukset voivat olla enintään 60 000 € ja hankkeen tukiprosentti on enintään 60%. Haku on nyt auki Euro 2021 järjestelmässä. Hakea voit joulukuun 16. päivään saakka. Tärkeää on, että olette ennakkoon yhteydessä meihin ELYn asiantuntijoihin. Nyt hakemaan!